Täällä sitä ollaan tonttia katsomassa. Meillä on täällä tontti meren lähellä. Merelle on noin 150-200 metriä. Täällä palmujen keskessä kyllä lepää sielu, kun ne meri heiluttaa puita ja linnut laulaa tuolla. Ne tarjoisi meille toista tonttia tästä lähempälä tietä. 204 300 000 pesoa, joka on noin 5000 euroa. Tänne voitte tulla sijoittaa lähelle mereä jonkun talon ja voitte tehdä töitä täältä ja kuunnella näitä palmuja. Tämä on kehittyvä lähiö ja tänne tulee portit ja kaupat ja kaikki sitten kun ehtii. No sitten tosiaan meren rannalta saatte tontin myös ostettua ja se on semmonen 1 000 000 pesoa. Se on niinku 12 000 euroa suurin piirtein. Ei sekään pahaa ole silleen, että olisi ikuinen meri ja voisi siellä rippumatossa katsella aaltoja ja käydä uimassa silloin kun tuntuu ja laittaa saunan pystyyn. Tervetuloa Filippiineille. Täällä on aika kiva viba nyt, kun kuuntelee tätä linnunlaulua. Toki toi auto pörisee tossa vieressä. Terveisiä sinne.